iltaa. Jäähdytysnesteen lämpötila anturille tai sensorille, mikä lieni, oli helppo korjaus. Elikkä tähän tilalle sai suoraan Motonetistä uuden sensori. Elikkä tämmösen, mikä menee suoraan tonne oikealle liittimelle, kun mulla tossa oli johtopatentti aikaisemmin. Mutta se vika ei johtunut siitä, vaan se oli itse sensorista tosiaan se vika. Eli tää on siis 16 venttiilisestä 1.2 puntosta MK2, eli sama ikäisestä kuin tämä, mutta tosiaan 16 venttiilisestä. Kun siinähän on tässä 8 venttiilisessä, se on siinä muovissa kiinni. En tiedä onko se miten siellä, ei siellä kierrettä ainakaan ollut. Niin. Ja tässä on tosiaan tämmönen kierteellä oleva. Niin. Tää menee ihan heittämällä tuonne. Ja tässä on ihan tämmönen pieni pituusero, mutta se ei haittaa mitään. Muuten nämä on lähestulkoon samat. Niin. Laitetaan tää nyt tuonne, niin pääsee yhdestä viasta eroon. No niin, ja seuraava ongelman pari. Eli tää flekti oli hajalla. Ei toiminut tämä enää, niin mä nyppäsin sen pois. Tämä oli kans tämmönen yleismalli, mikä täällä nyt oli. Niin 12 tuuma. Oli tää nyt 80 wattia sitten tämä. Ja on tuo uusi 80 wattia. Ja se on tosiaan 12 tuuma. Eli 30 sentti. Jos nyt yhtään näistä supparista tietää, niin tuttu koko. Mutta joo, lyös tämä tonne nyt kiinni. Justiin samaltahan tää näyttää kuin tuo vanhakin. Niin tää vaan nippusteella kiinni. Tästä tuli joku kiinnikkeet kyllä mukana, mutta tuo menee ihan nippusteella vaan. Mä noilla sen pistä. Tuo nyt näkyy tuo. Siellä on justiin tämmönen oikein kokoinen tää reikä tosiaan. Ja sinne saa hyvin nippusteet laitettua. Niin vetästään se sinne seuraavaksi kiinni. Näistä kulmista joutuu ottaa ihan pienet palaset pois. Eli siis tuolta pitää pikkasen ottaa pois ja noista kahdesta tehdään malli. Että se mahtuu sinne, muuten ei aivan mahu. Muuten tuo menee heittämällä. Eikä tuolta vaan näistä pienet siivut pois. Niin puoli senttiä joku pois, niin sitten mahtuu. No niin, ja toinen vika on korjattu. Se on siellä kiinni nippusiteellä. Sitten olisi vielä seuraava homma. Vähän osui putkeen tosiaan tuo flektin kiinnike silloin kun meni keula vähän kasaan. Mutta joo, se olisi siinä. Vielä olisi se nakutusanturi. Ja siihen mun pitää ottaa oikeastaan nuo laturit pois. Ja semmoista. No mä teen muutenkin muutoksia latureille, niin siinä ei oikeastaan mitään merkitystä. Eikä kaikki tuo nippu tosta pois, eikä remmiahi ja 2 laturia. Niin ne nyt mä otan tosta seuraavaksi. Kyllä, tämä tästä. No niin, nyt on viat korjattu. Tämmönhän sieltä oli oikein vähän sulanutkin. Ei tosiaan tuo aikaisemmin vaan huomattua, kun en tätä edes irrottanut tuolta johtosarjasta ylipäätään. No mutta siellä on nyt
varaosista löytynyt tilalle. Niin. Semmonen nakutusanturi. Joo, nyt on taas lähes kaikki viat korjattu. Eli täällä on nyt termostaatti. Se näkyy tuolla. Niin se tosiaan ei pelitä. Eikä se pitää lämmöt siellä 60, nesteen lämpötilan 60. Eli täällä on tosi kylmä ajaa nyt pakkasella tällä autolla. Mä luulen, että se johtumaan sitä lämpötilasensorista, sen jäähdytysnesteen lämpötilasensorista, kun se näytti 60 ja sitten väjä näytti -5. Mutta se ei ollutkaan siitä, eikä se oikeasti olikin se 60, se lämpötila. Että se väillä kumminkin toimii. Mutta joo, eli se pitää vaihtaa, eli uusi termostaatti. Sitten ei tule enää pissapoja. Tai pissapoika toimii kyllä, moottori toimii. Se pumppu toimii kyllä, mutta mitä ei tule lasille ja kävin tuon säiliönkin, niin ei tosiaan tule mitään näistä lasille, että en tiedä onko se pumppu sitten hajalla tai jotakin. Se kyllä toimi vielä vähän aikaa sitten, mutta ei enää. No, ei maha mitään. Mutta joo, tämmöistä nyt tähän väliin. Nyt on yllättävänkin hyvässä kunnossa tämä auto, että kyllä tämä tästä pikkuhiljaa. Morjenssi.